Kiitoksia. Tämä alustus tosiaan avarsi ja saatte näkemään tämän asian todella vähän niin ylempää kuin ehkä me normaalisti tehdään katutasolla. Tähän varmaan keskustelussa palataan. Otetaan perään sitten ensimmäinen suurempi joukkoesiintyminen lokakuun alussa aloittavalta Navitas kehitysosakeyhtiön toimitusjohtaja Jouko Laitaselta ja sydämessä tervetuloa Keski-Savon kehitystyöhön. No niin, tässä oikeastaan itselti vapaat kädet, kun minulta kysytty, että voisitko tulla tämmöistä pitämään Parkkalaisen elinvoimasta, niin näistä suostun tämmöiseen, jossa ei tarvitse hirveästi kalvoja esittää, vaan puhua niin omasta näkemyksestä, mitä tässä on saanut tästä seudusta, jota on seurannut hyvin pitkään. Ja nyt sitten viimeiset vuodet tuolta aina kauempaa, niin nähnyt niin tämän seudun mahdollisuudet ja sitten tämä elinvoima ja muun vastaava. Ja minusta niin kuin Jarkko tuossa toi hienosti esille, että me ollaan selkeästi siirrytty tästä elinkeinopolitiikasta tämmöiseen elinvoimapolitiikkaan, koska nykyisin tarvitaan laaja-alaisesti näitä asioita, koska ne kaikki vaikuttaa toiseen. Niin tuolla näyttää, ei yksiläisesti tämmöisestä niin kuin elinkeinopoliittisilla toimilla saada niin kuin asiaa hoidettua, vaan siinä pitää olla koko niin kuin kunnan kaupungin organisaatio tukemassa sitä, että tänne saadaan niin kuin näitä sanotaan voittoja ehkä aikaisiksi. Ja tämmöinen minä niin oikeastaan, tämä on niin kuin hyvä kuva siitä, kun itse tuli tänne nyt hakeutu Varkauden seudulle, niin tämä niin kuvastaa sitä meidän omaa asennetta tähän meidän elämiseen, eli ympäristöön. Koska Jyväskylässähän pääsääntöisesti kaikki on no, hieno homma, että ikävä täällä jätäät meidät, mutta siirryt tuonne Varkauteen, koska sehän on tämmöinen hyvin elinvoimainen, teollistunut tämmöinen ja tunnetaan hyvin kansainvälisellä kaupunkina tietyllä tavalla näin. Ja se oli myös niin positiivista, että se Varkaus tunnetaan ja tämmöinen seutu täällä, että se on niin itse kullekin tuttu. Mutta sitten taas täältä paikallisesti oli kommenttia se, että no hienoa, että tulet palattani takaisin, että tunnetaan sinut hyvin ja muuta vastaavaa, mutta taas osa oli sitä mieltä, hei, oletko sinä aivan täysissä sielu- ja ruumiin voimissa, kun tulet tänne periaatteessa Tuppukylään takaisin sieltä kasvukeskuksesta Jyväskylästä. Tämä niin kuvastaa sitä meidän asennemaailmaa. Miten me niin kuin suhtaudumme näihin asioihin? Tässä on se, jota meidän pitäisi lähteä niin kuin miettimään entistä tarkemmin. Tämä niin kuin on semmoinen, jonka myös on havainnut, että Jyväskylässä tuoda esille julkisuudessa tämmöistä, että meillä on taloudellisia ongelmia, työpaikat vähenee julkishallinnossa ja muuta vastaavaan. Siitä tuodaan selkeästi, ylpeästi se asia, että hei, me kasvetaan joka vuosi 1500 henkiä. Eli se on meidän se ykkösohje. Meidän pitäisi löytää täältä niin omista tästä elinvoimasta tästä niin vetovoimatekijöistä tästä positiiviset asiat, joita me halutaan viestiä. Silloin niin oltava niihin takana. Ja niin kuin tässä tuli hyvin esille, että katteettomia lupauksia puhetahan meidän ei voi täällä antaa, vaan meidän on puhuttua todellisuutta, koska kyllä ne niin nopeasti nämä kautta tulee näkyvyyttä tässä menee. Ja tämä on hyvin keskeistä asiaa. Mutta sitten niin oikeastaan tämmöinen hyvän tämmöisen elinvoimaa yhteisesti. Mistä tällä hetkellä niin puhutaan kuntataloudesta, kunnista, kuntaliitoksista ja muista vastaavista, niin tämmöinen, että kuitenkin me olemme tämmöisessä tietynlaisessa yhteisöllisyydessä elämme, niin tämmöinen kuin Markku ja Hyyppä on elinvoimaa yhteisöstä, niin tämä on niin hyvin, kun tästä puhuttiin kyläyhteisöstä ja muista vastaavista, mitä ne on olemassa. Täällä on tämmöinen kohta, että yhteiskunnan kannalta yhteisöllisen etuna on sen luoma turvallisuuden tunne, koska se, niin kuin, se on niin aika keskeistä ihmisten elämässä. Sitten joka syntyy, kun jokaisella on joku, johon tukeutua vaikeissa tilanteissa, koska niitähän me tällä hetkellä elämme. Se on niin kuin tämä, että me saadaan sitä tähän niin kuin, myös vastauksia. Sitten myös yhteisöllisyys synnyttää yleinen luottamus kanssaihmisen yhteiskunnan näkökulmasta tavoiteltavan arvoinen asia. Yhteisöllisyys myös lisää luovuutta, kun yksilöt saavat siitä rohkeutta ajatella ideaalisemmin ja sitten niin kuin tehdä uskallisempia päätöksiä tässä vaiheessa, missä me elämme. Koska nyt meidän pitää tehdä päätöksiä, jotka ei ole helppoja. Sitten tavoitteellisuus lisääntyy ja sitä myötä myös onnellisuus, henkinen hyvinvointi. Eli tämän tyyppinen, koska ei pelkästään nämä taloudelliset asiat ole, jotka niin ratkaisee tämän ihmisen elon ja täällä niin sen vetovoimaisuuden, vaan niin kokonaisuus, että täällä on hyvä olla ja asua. Tämä tuli hyvin esiin. Eli tämän tyyppiset asiat. Ja minusta tässä elinvoimaisuudessa tämän tyyppisessä niin hyvin keskeisesti tulee nousemaan
tämä johtajuus, miten tätä asiaa johdetaan, miten, kuka siitä vastaa, kenenkä päätöksien varassa eletään, miten sitä tehdään, miten se otetaan ihmiset huomioon, eli tämän tyyppiset seikat. Ja nyt myös tässä elinvoimassa, jossa puhutaan, niin entistä voimakkaammin siellä niin kuin nähdään ei irrallisia palloja, vaan niin kuin tuossa Jarkko toi esille, niin ne on niin kuin kaikki kytkeytyy toisiaan. Siellä on hyvin voimakkaasti keskiössä myös tämä talous eli euro siinä asiassa määrä. Ja minusta niin kuin, sen takia tässä otin muutaman asian, ajattelin, että tulikohan Jarkko mitä sanoa, mutta onneksi et sanonut, niin kun sanoitte muutamia seikkoja, mitä te olette hyvin tässä kuntoliitossa, niin kun näitä osatekijöitä, mitkä niin kun pitäisi tämmöisessä elinvoimassa seurassa olla kunnossa. Eli tosiaan nämä julkiset ja kaupalliset palvelut, koska ne entistä enemmän limittyvät toisiinsa, ja niitähän täällä ollaan pohtimassa, miten hyvin tuo esimerkki tuli tuolta Jyväskylästä, tästä palvelusetelistä, miten siellä niin yksityiset tuottaa näitä palveluita entistä enemmän, entistä suuremmassa määrin. Ja tavoitehan siellä on, että nythän se on 10 miljoonaa. Tavoitehan se on, puhutaan 100 miljoonista, minkä verran tässä rahaa liikutetaan. Ja se on yksi semmoinen keskeinen voimavara. Ja täytyy sanoa, että se mahdollistaa näitä vaihtoehtojen tekemisiä. Että ei ole vain yksi kannalta, että tästä sinä valitset ja tämän mukaan elää, vaan sinä pitää niitä pystyä valitsemaan. Ja sitten tosiaan tämä, mistä tuli tämä sosiaalinen pääoma yhteisöllisyys, se luo sitä luovuutta, edistää sitä, koska luovia ajatuksia, ratkaisuja meidän pitää olla löydettävä täältä. No sitten tämä vapaa kuntatalous, josta tuli, koska sehän mahdollistaa nämä uudistukset, ja tämä on tietysti haaste tällä hetkellä. Sitten vetovoiman ympäristö, eli se houkuttelee sitouttaa ihmisiä tänne päin. Ja tässä yhteydessä niin tietysti olisi semmoisen, että meidän pitäisi ruveta miettimään myös muita tämmöisiä ulospäin esitettyjä asioita, koska jokainen kunta Suomessa melkein voi sanoa ihan yhtä hyvin, että meillä on ihana luonto lähellä, kaikki tämmöiset asiat, että mikä se on sitten, että millä me niinku erotumme täällä, se on niinku hyvä tulla esille. No sitten hyvin keskeistähän täältä puhutaan tänä päivänä yritysten kilpailukyvystä ja niinku koko Suomen kilpailukyvystä, niin tämä on keskeinen semmoinen, että miten täällä jatkossa pärjätään, koska ei voi niin kuin ajatella ja toimia vaan näin, että niin kuin työpaikat säilyy, vaan tosiaan, että koska työpaikan säilyminen on sitäkin, että on kilpailukykyä, jolla pystytään säilyttämään täällä. No sitten myös tämä, että on olemassa tämä hyvin keskeisessä asemassa, miten tänä päivänä seudut löytyy osaamista, osaavaa työvoimaa, miten sitä saadaan, koska tällä hetkellä sitä on joka paikassa tarjolla aika hyvin. Mutta millä tavalla me saadaan sitten juuri tänne parhaat osaajat siirtymään. Koska jos ajatellaan historiallisesti tätä seutua, niin eihän meillä ole hirveätä osaamista 1900-luvun alussa ollut, kun tänne tuli paperiteollisuutta, muuta vastaavaa. Kyllähän ne osaajat muualta hankittiin ja sitä kautta opetettiin ja täällä osataan asioita tehdä. Mutta ne saatiin, ehkä siihen aikaan oli helpompi määrä, että tänne tullaan. Mutta tulevaisuudessa tässä on niin haaste, miten nämä saadaan osaajattajat tulemaan. Mutta siihen on ihan hyviä töitä, ratkaisuja tehty täällä seudulla oppilaitosten, kuntien yhteistyöllä näin asioilla. No sitten jos mennään tähän ehkä enemmän tämmöisiin elinkeinoihin, elinkeinopolitiikkaisiin asioihin, niin mihinkä tämä meidän ehkä tämä vahvuus, vetovoima on perustunut, se on ollut niin pitkälti suurteollisuuteen. Eli tämän tyyppiset asiat, ja oikeastaan kaikissa tämän seudun kunnissa on ollut hyvin voimakasta teollisuustoimintaa jo 1800-luvulta lähtien. Eli tämä on niin se pohja, ja tietyllä tavalla me ollaan nyt pikkuhiljaa opittu ehkä niin kuin ymmärtämään, että mitä se tarkoittaa tämmöinen suurteollisuuden kanssa toimiminen. He toimivat, tekevät omia päätöksiä ja meidän on pitänyt tehdä tässä tämmöisiä mahdollistaa niiden toimintaa, ei niin hirveästi kärrytellä. Mutta ne on niin kuin elävät tuolla ehkä pörssiyhtiössä ja muissa tehdään tätä päätöksiä, niin ne vaikuttaminen ei ole hirveän suurta, vaan se on enemmänkin siellä talousasiat vaikuttaa tähän. Mutta nyt viime vuosina selkeästi tässä on tapahtunut aikamoinen murros. Meillä on tullut uuden tyyppistä osaamista, tämä sanotaan metallin ja metsän rinnalle. Eli meillä on energiaa,
automaatiota, elintarvikkeita, muita tämmöisiä, jotka on niin nousevia aloja tällä seudulla. Ja tämä on ollut semmoista niin meidän luovuuden niin aikaansaannosta. Me ei ole jääty niin kuin, makaamaan ja odottamaan, että jotkut asiat vaan tulee muiden taholta tehtäväksi. Me ollaan itse odotettu tämä asia omin käsin. Tehty näitä uusia avauksia, innovatiivisia ratkaisuja. Ja tämä on niin tulevaisuudessa, mitä entistä enemmän me joudumme näitä asioita tekemään, jos me aiotaan täällä niin pärjätä tässä niin sanotaan kuntien välisessä, maakuntien, Suomen tasolla, maailmantasoisella kilpailulla. Eli tämä on ollut se meidän haaste, ja se on ollut meidän mahdollisuus, että me löydettiin näitä ratkaisuja näihin meidän asioihin ja päästy sillä tavalla eteenpäin. Ja siinä mielessä, niin mitä täällä kunnat, sanotaan tällä hetkellä kunnat vielä ovat tehneet hyvin itsenäisesti omia strategioita, menee hyvin pitkälti vielä elinkeinoja tai muita strategioita on ratkaisuja tehty. Ne on minusta ollut oikeansuuntaisia. Te olette lähteneet niistä lähtökohdista, mitä täällä on ollut niin kuin teillä vahvuutena. Mutta tulevaisuudessa minusta nämä asiat, niin nämä pitää käsitellä tämän seutukunnan tasolla. Koska niin yrityksetkin joutuvat miettimään globaalisti näitä asioita, niin myös meidän pitää täällä miettiä entistä tarkemmin, että millä tavalla voimme yhdessä näitä tehdä, miten me saadaan tänne seutukunnalle hyviä uusia yrityksiä, kasvuyrityksiä, globaaleja yrityksiä, koska kyllähän se tämä vientiteollisuudesta saatavat eurot on hyvin keskeisessä roolissa, joita tarvitaan entistä voimakkaammin. Vaikka puhutaan tuosta tuotannollisista toimista, mitä tällä seudulla on hyvin pitkään harjoitettu ja niitä kehitetty, niin ei voi unohtaa, mitä täällä on tapahtunutkin, sanotaan palvelu- ja kauppasektorilla. Koska kuitenkin kaikki tarvitsevat täällä näitä palveluita. Ja niihin satsaaminen on tietysti tärkeää. Tietysti kilpailu kaupan alalla on entistä tiukempaa. Meillä on tässä lähellä isoja keskuksia, jotka vetävät, mutta niiden kautta kuitenkin aina tarvitaan tämmöisellä seutukunnalla omat palvelutuotteet. Ja siihen on niin kuin, satsattava ja niitä pidettävä huolta. No sitten se oikeastaan vielä, että täällä on niin totuttu siihen globaaliin kilpailuun. Eli periaatteessa tänä päivänä me joudumme miettimään hyvin voimakkaasti, että onko meidän kilpailija, onko se Amsterdam, onko se Soul tai mikä tahansa, koska yritykset ja toimijat niin ajattelee tällä tasolla. Ei siinä mietitä, että onko se Leppävirta vai onko se Varakkaus vai mikä tässä, vaan se ihan toisella aaltopitolla. Esimerkiksi tästä on hyvänä esimerkkinä Jyväskylän seudulla, niin siellä on sijoittumispalveluissa on 4 henkilöä, jotka tekevät töitä ja he ovat koko ajan tuonne maailmalle yhteydessä, että mistä saadaan toimijoita tänne päin. Ja tämä on niin semmoista, jota niin on tarvetta tehdä. Ja sitten myös se, että me on niin aika hyvin tuotu niin nämä meidän omat voimavaramme, meidän tietynlaisen yhteisöllisyyden, mitä täällä tehdään, tietyllä tavalla nämä luonto, liikenneyhteydet ja muut tämmöiset asiat on kyllä hyvin esillä, mutta jatkossa niin tämä ei enää riitä, vaan meidän pitää löytää vielä niin kuin uutta semmoista, jolla saadaan niin yritykset kuin ihmiset siirtymään tänne ja ennen kaikkea myös viihtymään täällä. Koska se ei ole kenenkään, että käydään vaan, että kappas vai tämä on ollut semmoinen, kun tuli tuossa alussa, että käydään vaan katsomaan täällä, että hommat pelittänyt, vaan pitää olla niin kaikki osatekijät kunnossa. Eli tämän tyyppiset asiat on hyvin keskeisessä asemassa. Ja sitten tämmöisen, että miksi tämä seutu on vetovoimainen, elinvoimainen seutu, niin tietysti täällä, että meidän on ehkä niin kuin meillä on ollut tietynlainen tämmöinen identiteetti tällä seudulla, mutta jos ajatellaan, niin tuntuu ulkopuolelta on tutkinut, niin kuitenkin, että mikä se keskisavoimainen seutu, millä se tavalla erottuu muusta, niin se tämmöistä pitäisi terävyttää. Että tietyllä tavalla niin täällä on voimakkaat ehkä semmoista niin yhteisöllisyys kohdistuu niin omaan
kuntoon, tämän tyyppisiin asioihin, mutta sitä voisi niin selkeästi saada yhdettyä enemmän siltä seuraa. Sitten tietysti tämä, että meillä on ollut Parkkalan seutu tämmöinen vientiteollisuuskeskuksen, joka on tietyllä tavalla edistänyt, tuonut niin tätä teollisuutta tänne keskittymään tätä kautta, koska tänä päivänä yritykset hakevat verkostoja ympärilleen, miten ne pystyvät toimimaan, miten ne pystyvät viemään tuotteita eteenpäin, että se ei yksin enää toimi. Ja siinä mielessä myös kunnioitan tämä. Ja sitten tietysti tämä, että miten me saadaan tämä houkuttelevuus näin sanotaan palvelujen osalta säilytettyä, miten tämä saavutettavuus, muut tämmöiset ja kulttuuriset arvot ovat myös tässä, koska ei enää puhuta, vaikka jatkoa, että täällä tulee elinkeinopoliittisia asioita, kyllä täällä minusta tänä päivänä pitää laajemmin asiat tuoda esille, että mitkä ne vetovat tekijät tässä. No sitten yksi tämmöinen keskeinen se, että millä tavalla nämä yritykset tekevät näitä valintoja, mikä on se keskittymä täällä, joka houkuttelee tänne seudulle. Onko se osaaminen, onko se energia, onko se mihinkä liittyvä tämmöinen, onko se lämmön siirtymä. Eli näin ympärille, näin semmoinen edelleen kehittäminen. Sitten minusta yksi keskeinen seikka tässä vetovoimaisuudessa on myös nämä seudukunnat. Miten siellä on henkilökunta, ihmiset sitoutuneet, miten osaavaa se on. Miten tämä poliittinen ilmapiiri, politiikka tai poliittinen kulttuuri toimii, miten hallinto toimii. Nämä seikat on niin keskeisessä, että se niin koetaan niin yritysten kuin ihmisten kannalta, että täällä on niin hyvä olla ja vetovoiman kunnossa. Ja ehkä tämä on sellainen, että tietyllä tavalla vahvat kunnat ovat myös yritysten kannalta paras kumppani, niin kanssa voi toimia ja luottaa siihen, että niin satsataan siihen asiaan. No sitten sellainen seikka vielä lopuksi oikeastaan, minkä haluaisin tuoda vielä esille. Vaikka monet varmaan ovat, että miten näitä ehdotetaan yrityskuvioita ja muita vastaan, mutta ehkä enemmänkin haluaisin tässä tuoda sitä esille, että meidän tämä yhteistyö, mitä me täällä tehdään, niin se on kuitenkin kaiken keskiössä, koska ei yrityksetkään hirveästi rajoja kumaa, vaan se menee missä asiakkaat on, miten yhdessä tehdään näitä asioita, niin se on tärkein. Niin siinä mielessä saataisiin tämmöistä, ehkä tällä hetkellä on ilmaantunut näitä positiivisia signaaleja eri tahoilla, niin nyt meidän olisi niin kuin hyvä tuoda niitä asioita entistä enemmän ja korostaa niitä, koska sillä tavalla, että saataisiin tämä positiivinen kierre aikaiseksi, koska aina puhutaan vain negatiivisesta kierteestä, joka on ollut täällä. Ja sitten hyvin voimakkaasti, niin kyllähän tämä elinvoima ja tämä kaikki, kyllähän se on meidän omissa käsissä. Miten me tähän asiaan suhtaudumme, miten me sen asian näemme, niin siinä on hyvin keskeistä. Ja minusta se, että tänä päivänä yhteistyö, verkostoituminen, sitä, että täälläkin puhutaan neljästä kunnasta, niin 1+1+1, niin se on 4, vaan se on 5, eli tämmöinen, ei puhuta 1+1 on 2, vaan 3, niin tämä on minusta se, että puhutaan vielä useamman, ja se on niin kuin haaste, kun lähdetään useampien kanssa toimimaan. Ja sitten ihan lopuksi vielä tämmöisestä niin kuin, yhteisöllisyydestä ja tämmöisestä yhdessä tekemisestä ja vähän suuremmista, niin esimerkiksi tämmöinen asia kuin tämä Riikin voima, mikä on täällä tulossa, niin se on semmoinen just hyvä esimerkki siitä, miten yhdessä voidaan saada semmoisia asioita, jotka herättää mielenkiintoa muualla, nostaa meidät, että me ollaan tämmöisiä, jos me on keksitty tämmöinen asia, niin tämä on niin semmoinen, joka niin kannattaisi tehdä, että vielä enemmän niin näihin tämmöisiin yhteisiin isoihin asioihin kiinnittää huomiota. Niitä on nyt tehty täällä, se on niin hyvä avaus. Ja sitten myös se, että meillä on olemassa erittäin hyviä tämmöisiä toimijoita täällä, lähteneitä täällä olleita ihmisiä, jotka on tuolla niin elinkeinoelämässä, hallinnossa, missä tahansa, niin heidän he ovat valmiita ja he ovat sitoutuneet täällä toimimaan, tekemään yhteistyötä. Näin hyödyntäminen on ollut semmoista taitavaa, että jos ajatellaan Leppävirran Hymisen Jormaa, mitä hän on tehnyt kunnan eteen, tämän tyyppisiä asioita, jotain VTT:n Leppävuoren Erkkejä ja tämmöisiä, niin mitään, näitähän meidän pitäisi niin kyllä, niin olla meillä hyvin hyödynnetty ja näin edelleen hyödyntämistä pitäisi olla siinä minusta mukana. Ja sitten että tänne niin aikanaan, miten tämä on lähtenyt kehittymään koko seutu, niin kyllähän tämä, niin kuin, mitä tänä päivänä pohditaan niitä, on asia, että
on oleva tämä helppo liikkumisen keskittymä. Se on ollut aina tällä seudulla liikkuminen solmukohtana, niin vesistöt muut vastaavat. Niin nämä on sellainen, joka on jatkossakin tärkeä sekä, että se on kunnossa. Sitten tietyt luonnonvarat, jotka ovat synnyttäneet tänne tätä meillä vanhaa pankkaa, teollisuutta, osaamista siltä pohjalta. Sitten tämä yhteistyö eri toimijoiden kesken on ollut hyvin merkittävä ja sitä pitää saa edelleen jatkettua. Sitten se, että ihmiset kokevat, että heillä on mahdollisuus vaikuttaa, osallistua, se on hyvin tärkeää tämän oman seudun elinvoiman kehittämiseen, kasvattamiseen niin yksilöinä kuin yrityksinä. Eli tässä on se, tämä yhteisöllisyys, mikä meillä on ollut ja mitä jatkossakin on hyvä tuoda eteenpäin ja kehittää, niin se on keskiössä. Että tämän tyyppisiä omia ajatuksia, mitä tässä on tullut, en lähtenyt tiukkoja numeroita esittämään, koska te näette niitä jatkuvasti joka paikassa, että tämmöinen ehkä niin kuin avaa sitä, että nämä on hyvin moninaiset nämä asiat, mitä täällä joudutaan tänään keskittymään niin elinkeinossa kuin kuntapuolella. Kiitos. Kiitoksia Jouko Laitiselle hyvästä Varkauden seudun tiekartasta, että ei muuta kuin töihin. Ja tässä tietysti keskustelua voidaan käydä kaikista ja käydäkin sitten lopuksi, että tietenkin kun tämä on rajallinen tässä tämä tiukka ohjelma, niin lopuksi se voidaan keskustella vähän pitempään. Kuitenkin ehkä muutama kommentti voitaisiin tähän ottaa. Itse herättelisin vähän miettimään näitä sijaintietujen ja logististen etujen hyödyntämistä. Me ollaan kovin näperelty vähän niin kuin yksittäisessä tiepätkissä kenties. Välttätien viidejä valttien kakkosen risteillä alue, kansainvälinen lentokenttä, raideyhteydet, vesitieyhteydet, jotka tulevat vielä uudelleen. Saimaan suurin vientisatama oli täällä aikoinaan. Ja tältä osinkin kannattaa miettiä, että Pohjois-Savon maakunta liittyy tekemään kaupan maakuntakaavaa parhaillaan, Etelä-Savo aloittaa, niin onko tämä sali vakuuttunut siitä, että olemmeko me niissä maakuntakaavoissa sivujuonne, vai onko Keski-Savo siellä yhtenäisenä vahvuutena kaupan kaavassa arvioituna? Että tämä on aika olennainen asia myöskin meidän maa- ja kaavoituspolitiikan kannalta. Kiitoksia myöskin Jarkko Huomiselle näistä Pesäsalon terveisistä, jotka varmaan Puhutilan kisapojat ottivat omikseen. Se oli hyvä palautetta. Täällä aikoinaan myöskin Jaapallon pääkaupunki. Että kyllä nämä urheiluhommat puhuvat tätä Joroisten mahtavasta kansainvälisestä jo asemasta. Täältä on siis heidän sinneppävirtä monella tavalla myöskin vetovoimaisia. Tästä osaavasta työvoimasta ehkä on hyvä tässä tuoda esille, joka on jäänyt liian vähälle. Me emme ole ehkä hirveä koulutuspaikka ehkä torikeskustelussa, mutta meillä on täällä energiatekniikan kansainvälistä huippukoulutusta. Me olemme Savonian ja Lappeenrannan teknillisen yliopiston kanssa saaneet tänne innovaatioalustan, joka on siis aivan ainutlaatuinen, jossa tulee olemaan 10-15 tutkijaa, jolla tullaan tukemaan tietysti innovaatioita ja verikkeitä erityisesti PK-sektorille, mutta tukemaan myös isojen yritysten liiketoimintaa ja menestystä. Siis huippuluokan yliopistollista energiaa ja muuta teknologista osaajaa tulee keskittymään. Tänne tulee sellainen massa, joka tulee, se on tullut oikeastaan meidän yritystoiminnan ja investointien myötä ja vauhdittunut, mutta se tukee meidän uutta yhteistä vauhdinottoa. Että kone- ja energiateknologian toimenpideohjelma on muun muassa Pohjois-Savon ihan kärkiohjelmia. Varkauden innovaatioalusta on siis käsite, johon Lutti on sijoittu sitoutunut ja ministeri myös. Että me hyödynnetään sitä yhdessä. Ja ehkä tässä on hyvä lopettaa, että meidän metalliteollisuus, niin ei se pärjää ilman osaavaa työvoimaa, myös meidän ammatillinen oppilaitos. Huomasin tuossa Metalliliiton Ahja-lehdestä viikonloppuna, että jäppiläläinen Lauri Holopainen 18V
Suomen mestaruuden S-tittelin hitsauskilpailussa. Tällaisia me tarvitaan. Tällaisia nuoria miehiä, jotka on S-hitsareita. Silloin teollisuuskin tietää, että täällä on turvallista Suomi. No niin, ja sitten pari nopeita puheenvuoroa. En tiedä, että täällä on järkevintä, että pitäisikö tätä mikrofonia juoksuttaa tai millä tavalla täällä on teknisesti ajateltu, mutta kaksi reipasta nopeita kommenttia tai huomiota, onko? Joo, ole hyvä. Jos joku ottaa tämän mikrofonin. Aina on hyvä, kun nämä nauhoitetaan, niin sanoo aina oma nimi ja kunta myöskin. Sitten
Keski-Savon kaupunki. Mä en kerro vaikka Turussa käymään torilla kysytään, että mä oon matkustakaan Keski-Savon, mutta tiedätkö mitenkö ne matkustaa? Tämä on tuntenut torilla. Vaan parasta on tuttu paikka vielä ja Leppälä on tuttu paikka ja Joron on tuttu paikka. Keski-Savon kaupunki on tuntenut torilla. Kiitos. Se on totta, että Sisä-Savon, Koivis-Savon, Kaakkois-Savon, Itä-Savon, ei nämä käsitteet kyllä paljon puhuttele. Mutta sen verran vaan tuosta, kun Lauri otti tämän lentoliikenteen esille, niin meillä on kaksi joukkoliikenteen palvelujen ostoon valtion tuen piirissä olevaa kenttää Suomessa. Vain kaksi, Savonlinna ja Varkaus, joita kansainvälisen vientiteollisuuden takia valtio tukee 1,7 miljoonaa euroa muun muassa tämän vuoden budjetissa. Ja se, että jos Finavia lopettaa sen, niin Savonlinna laski, että omin kustannuksen se maksaa heille 2 miljoonaa euroa vuodessa kenttä pystyssä, eli se ei ole mahdollista. Kun näitä asioita kannattaa pohtia sitten, että paljon sama